Tässä on sulle täysin valmis kysely 360 arvioinnin toteuttamiseen. Ja miksi tämmöisiä kyselyjä tehdään? Ja tehdään sen takia, että saadaan esimiehelle tarkka näkemys, kuinka työntekijät kokee esimiehen toiminnan. Ja me ollaan tehty tää valmis pohja, ja tää on ollut todella pitkän kehityksen tulos. Meillä on asiakkaita, satoja asiakkaita, jotka on käyttänyt Zeffiä tämmöisiin 360-arviointeihin. Ja siinä yhteydessä ollaan kaikki opit hiottu ja koottu yhteen kasaan. Ja tästä on muodostunut tämmöinen vajaan 40 kysymyksen kysely. Ja tää on todella tarkka. Tää käy todella tarkkaa kaikki mahdolliset niin kuin semmoset johtamiseen, päätöksentekoon, kommunikointiin ja kehittymiseen ja niin liittyvät asiat. Että esimies saa semmoisen kokonaisvaltaisen näkemyksen, että missä asioissa on hänen vahvuudet ja missä asioissa on niitä asioita, joissa työntekijät toivoo, että hän kehittyisi edelleen. Nytten, mitä tämä käytännössä tehdään, niin mä jo tässä vaiheessa lupaan. Tämä on hyvin suoraviivainen ja selkeä prosessi ja lupaan sulle nyt, jos tämän teet. Teidän esimiehet tulee olemaan äärimmäisen tyytyväisiä tähän ja jos sä teet tämän itselle, sen raportin analysointi, kun sä näet sen oman raportin, se on niin mielenkiintoinen kokemus ja sä tulet ymmärtämään itseä todella niin kuin syvällisesti sieltä, niin suosittelen kokeilemaan. Mutta käympä seuraavaksi läpi ihan käytännössä, kuinka tämän teet. Nyt ensimmäisenä valitset tämän valmis kyselyn. Nyt seuraavana tuut tähän kohtaan, jossa käytännössä luot nämä kysymykset. Eli käytännössä tässä on kysymykset valmiina, mutta halutessasi voit poistaa sieltä kysymyksiä, voit lisätä sinne kysymyksiä tai muokata niitä kysymyksiä ihan kuten haluat. Seuraavana tullaan tähän ulkoasukohtaan ja täällä voit laittaa tähän visuaalisen ilmeen haluamanlaiseksi. Jos tämä kysely on just tietylle yksittäiselle esimiehelle, niin sä voit laittaa vaikka hänen kuvan sinne taustakuvaksi tähän kyselyyn. Tai sitten voit käyttää teidän yrityksen yleisilmettä kirjoittamalla esimerkiksi teidän nettisivun osoitteen, jolloin tämä meidän design-botti menee teidän nettisivulle, käy poimimassa sieltä automaattisesti fontit, värit, taustakuvan ja niin edespäin. Ja saat helposti luotua tämmöiseen kauniin näköisen kyselyn, johon työntekijät myös tykkää vastata. Nyt seuraavaksi siirryt tänne yhteystiedot kautta kontaktit kohtaan. Ja täällä sä käytännössä lataat teidän henkilökunnan sähköpostiosoitteet tänne sisään, jotta voit sähköpostilla heidät helposti kutsua arvioimaan omaa esimiestään. Nyt tässä sulla on tämmöinen Excel-dokumentti, niin esimerkiksi ensimmäisessä sarakkeessa on teidän työntekijöiden sähköpostiosoitteet. Nyt seuraavassa sarakkeessa on esimiehen nimi, eli mikä on tämän työntekijän esimiehen nimi. Nyt seuraavassa sarakkeessa voi olla vaikka tehtävä kuva, mitä tahansa muita tietoja haluat tuon mukana siinä, joita myöhemmin haluat hyödyntää tässä raportoinnissa. Nyt sä käytännössä copypastetat tämän Excelin, tummat sen siitä sun Excelistä, painat copy ja tuut tänne Zeffiin ja painat paste, copypastetat nämä kontaktit sinne ja tuot tänne Zeffiin sisään. Nyt seuraavaksi siirryt tänne toimita kautta jaa kohtaan tätä kyselyä. Nyt täältä niin luot sähköpostikutsun ja nyt muotoilet sen kutsuviestin sillä, että tervetuloa arvioimaan omaa esimiestäsi ja bla bla bla, miten haluatkaan semmoisen mahdollisimman lyhyt ja semmoinen ystävällinen viesti. Nyt sä lähetät tämän sähköpostin näille työntekijöille täältä kautta, lähetät muistutuksen, halutessa vielä toisenkin muistutuksen ja tämän jälkeen rupeaa olemaan niin käytännössä työ siltä osin tehty ja siirrytään raporttiin. Eli nyt kun tuut tänne analysoi kautta tulokset välilehelle, niin täällä sä näet suoraan kaikkien näiden arvioitavien esimiesten, että mikä on näiden arvioitavien esimiesten niin kuin koosteet. Ja nämä on käytännössä, kun nämä kysymykset tässä on nelikenttiä. Eli se on yhtä aikaa kysytty, että kuinka hyvin tämä esimies suoriutuu niin kuin vaakasuunnassa näistä eri asioista. Ja pystysuunnassa, kuinka tärkeänä työntekijät pitää tätä kyseistä niin kuin ominaisuutta. Nyt sä näet koosteen kaikista esimiehistä kerralla. Mutta tällä samalla näkyy nämä esimiehen nimet, näkyy tällä omalla taulukkona. Nyt kun sä klikkaat jotakin esimiestä, niin tämä on interaktiivinen tämä raportti, joka tarkoittaa sitä, että se heti päivittyy se raportti niin, että sä näet tämän kyseisen esimiehen kohdalta, kuinka hänen työntekijät on antanut hänelle palautetta. Nyt sä voit tässä helposti tehdä näiden esimiesten kesken vertailua, jos haluat. Ja sä voit myös tehdä tällä tämmöisiä säätöjä, että esimerkiksi ottaa joku tietty kysymys ja katso nyt, että esimiehet, jotka on saanut niinku huonoja arvioita työntekijöiltä, niin nyt jos sä valitte tältä nelikentästä esimerkiksi tämän vasemman yläkulman tästä heatmapista, niin teet sinne valinnan, niin sä näet heti, että nämä työntekijät, jotka ajattelee omasta esimiestään näin, miten ne ajattelee kaikista muista kysymyksistä, eli kuinka he on vastannut kaikkiin muihin kysymyksiin. Samalla myös näet sen, että ketä esimiehiä ne koskee. Eli käytännössä, kun sä analysoit tätä raporttia,
niin sä pääset pureutumaan todella, todella syvälle. Sä ymmärrät tarkkaan niiden asioiden syy-seurat suhteet. Tästä syystä tällaisia kysymyksiäkin on niin paljon, että siinä saadaan luotua semmoinen kokonaisvaltainen kattava, semmoinen ymmärrys, että miten työntekijän se kokonaisvaltainen kokemus tästä omasta esimiestä on. Ja myös vapaapalautteet, nämä vapaapalautteet kertoo todella paljon. Nytten sä voit tehdä näin, jos sulla on käytössä tämä Jeffin Genius-lisenssi, jolloin sulla on käytössä tallennettavat ja jaettavat raportit, sä voit tehdä näin, sä klikkaat täältä yksittäisen esimiehen, tallennat tälle esimiehelle oman raportin, jossa näkyy vain tämän esimiehen työntekijöiden vastaukset, ja tämän jälkeen voit jakaa tämän raportin sähköpostilla suoraan tälle kyseiselle esimiehelle. Ja tällä tavalla saat helposti tämän raportin jokaiselle esimiehelle jaettua, ja esimiehet saa oman tämmöisen interaktiivisen raportin, josta he voi tarkemmin analysoida ja löytää omia vahvuuksia, löytää omia kehityskohtia ja näin. Ja mä uskon, jos teet tällä Jeffillä tämän, sä tulet tykkäämään tästä paljon. Mä oon ihan 100% varma, myös teidän esimiehet tulee tykkäämään paljon. Ja kun saa näin syvää palautetta omilta alaisiltaan, se aiheuttaa varmasti semmoisia asioita, että ne asiat, mitä työntekijät toivoo, niin kuin muutoksia, se tulee aiheuttamaan muutoksia, jolloin se automaattisesti nostaa koko teidän organisaation johtamista ja ilmapiiriä ja kaikkia asioita niin kuin eteenpäin. Niin ota käyttöön heti, lämmin kiitos!